1-0. Taipun. Hieno maali, 4-0. Taita. Hieno torjunta. Hyvä maalivahti. Ui, hieno maali. Nyt on paikka. Hieno torjunta. Seitsemän nolla. Hieno viisi veto. Viisi minuuttia jäljellä. Ja kavennus tulee. Hienoa. Oi, kavennus tulee. 2-8. Päikkö tähän toiseen erään. Ui, hyvä veto! Ui, 4-8. Peli on tasa. Oi. Hieno kuvio. Hieno maali, hyvä. Ui, hyvä veto. Hieno veto. Hyvä Linda. Sinttu vastaan. Hieno. Ui, hieno maali. Ui. Ui, hieno maali. Ui, hieno yksilösuoritus. Ei ollut harmi, vaan ei maalia tullut. Ui, hieno maali oli. Oi, maali. Ui, lähellä oli. Hyvä Oona. Sivuraavasta meni yli. Hyvä Sinttu, hyvä torjunta.
Oi! Hyvä Oona, hieno oli!